Tänään asiantuntijalta kysytään mustikasta. Miksi mustikka on meille tärkeä? Mitä semmoiseen vastaa mustikkatutkija? No, mustikka on tärkeä luonnonvarainen resurssi suomalaisille, eli siellä on tärkeitä terveysvaikutteisia yhdisteitä, fenoliyhdisteitä, ja myös ne sisältää monipuolisesti tämmöisiä mikrobikumppaneita. Mikrobin sisällä elää symbioottisia mikrobeja, joita kutsutaan endofyyteiksi. Ja sitten suhde on niinku symbioottinen, eli molemmat osapuolet hyötyy siitä. Täällä luonnossa, kun se mustikka kasvaa, niin siellä on hyvinkin paljon tämmöisiä erilaisia eläimiä, totta kai, jotka hyödyntää mustikkaa, sekä niin näitä kasviosia että sitten ihan näitä mustikan marjoja. Se on sitäkin kautta totta kai tärkeää. Joo, ja se on kova bisnes, kun sitä tuolla myydään toreilla. Niin, tärkeä tuote elintarviketeollisuudessa ja myös sitten kosmetiikassa ja siellä on niitä tärkeitä vitamiineja ja rasvahappoja ja myös siinä mustikan pinnalla vahoja, mitä pystytään sitten hyödyntämään. Joo, on se kyllä hieno marja. No, onko mustikka nyt katoamassa täältä pohjoisesta? Se on hyvä kysymys. Meidän aika vähän on tietoa esimerkiksi metsissä, mitä siellä on tapahtumassa mustikalle. Jonkun verran on havaittu, että ehkä tämmöinen metsähakkuut ynnä muut niin vaikuttaa jonkun verran. Siihen vähentää mustikan määrää, mutta sitten taas, missä itse on tehnyt tutkimusta, niin on tuolla tuntureiden puolella. Ja siellä sitten valitettavasti onkin heikompi tilanne. Että ollaan ihan selvästi havaittu, että siellä on niin mustikka taantumassa osittain. Ja se on kuitenkin metsien lisäksi niin toinen tärkeä elinympäristö sille mustikalle, nämä tunturit. Mutta on huomattu, että sitten siellä ylipäätään mustikan peittävyys vähenee, mutta sitten myös tämmöiset niin mustikkavaltaiset mustikkakankaat on vähenemään päin ja ne on korvautumassa sitten muunlaisilla kasvillisuudella, mikä on sitten huolestuttavaa näille alueille ja ennen kaikkea sen mustikan jatkuvuudelle siellä, mutta että se on mustikka tosiaan niin löytyy joka paikasta ja sillä on positiivisia vaikutuksia myös siellä tuntureissa ja on tärkeä laji siellä. No mikä sen mustikan korvaamassa sitten, jos se näyttää siltä, että se liittyy tähän niin tämmöiseen arktiseen vihertymiseen, mitä on havaittu niin eri puolilla pohjoisia alueita ja ennen kaikkea sitten meillä täällä Suomen tuntureilla, niin se näyttää siltä, että se on tuo variksen marja, joka valtaa sitä alaa. Et silloin aikaisemmin on ollut niin noin 50 vuotta sitten, niin oli ihan tyypillistä, oli sekä niin variksen marjakankaita että sitten tämmöisiä mustikkakankaita, mutta nyt on alkanut selvästi näyttää siltä, että niin ne variksen marjakankaat valtaa alaa mustikalta. No missä se menee se raja, se mustikan taantumisen raja, jos pitäisi niin Suomeen vetää se viiva, että mistä ne lähtee ne mustikat katoamaan? No se on oikeastaan ihan havaittu suoraan. Meillä on Kuusamon tuntureilta, sieltä on eteläisimmät ja sieltä kun lähdetään liikkumaan sitten kohti sitä Pohjois-Norjaa ja siellä ympäristössä, niin ihan kaikkialla on havaittu, että on tätä samaa trendiä havaittavissa, että se tosiaan se variksen marja niin valtaa ihan joka paikassa ja on levittäytynyt nimenomaan semmoisille paikoille sillä tuntureilla, semmoisia elinympäristöjä, missä sitä mustikkaa aikaisemmin on pääosin tavattu ja siellä on sitten huomattavasti enemmän sitä variksen marjaakin. Kyllä. Mennään sitten eteenpäin. No, mitäs terveysvaikutuksia tällä ihanalla mustikalla sitten on? No, mustikallahan on useita terveysvaikutuksia, eli se sisältää näitä fenoliyhdisteitä, joilla on tämmöisiä antioksidanttisia ja sitten tulehduksia ehkäiseviä ominaisuuksia, eli moninaiset on terveysvaikutukset. Ja jos mietitään sitten näitä mustikan mikrobikumppaneita, eli näitä endofyyttisiä mikrobeja, niin niiden terveysvaikutuksista ei vielä tiedetä, mutta niillä voi olla hyvinkin tärkeä rooli sitten näiden fenoliyhdisteiden muodostumisessa. Sitten, onko mustikka tärkeä muillekin kuin ihmisille? Sä varmaan oot sitä tutkinut. Joo, kyllä. Nyt tosiaan esimerkiksi niin pölyttäjät, niin niille mustikka on erityisen tärkeä, koska ehkä näissä ympäristöissä, missä mustikka kasvaa tämmöisissä metsissä ja sitten tunturikankaalla, niin siellä ei välttämättä ole paljon semmoisia kukkivia ruohovartisia kasveja, jotka sitä mettä tarjoaisi pölyttäjille. Niin on havaittu esimerkiksi meidän vielä vertaisarvioinnissa olevissa tutkimuksissa, että esimerkiksi tunturikankaalla niin siellä ei juurikaan ole semmoisia muita runsaasti mettä tuottavia lajeja, joten on siellä hyvinkin tärkeää niille pölyttäjille, että se mustikka säilyisi, että se ei häviä sieltä. Jos mustikat lähtee, niin pölyttäjätkin sitten
Kyllä joo. Ja sitten se vaikuttaa itse siihen mustikan lisääntymiseen ja marjojen määrään, mikä voi taas sitten vaikuttaa muihin lajeihin, jotka sitä käyttää ravintona ja esimerkiksi poroelinkeinoon, koska porot mielellään mustikkaa syö ja syksyisin niitä marjoja kanssa popsii siinä ennen talven tuloa, että saa perittävästi niin varaa ravintoa selviä talvesta. Sitten, miten ilmastonmuutos vaikuttaa mustikkaan? No, meillä on viimeaikaista tutkimustietoa siitä, että näihin mustikan endofyyttisiin mikrobeihin ja niiden koostumuksen, erityisesti sienien koostumukseen, vaikuttaa sitten nämä kasvukauden sääolosuhteet. Eli jos ilmasto lämpenee, niin silloin myös niiden endofyyttisten sienien koostumus muuttuu. Ja sitten meillä havaittiin, kun me tutkittiin Etelä-Suomesta ja Pohjois-Suomesta näitä endofyyttisiä sieniä, niin havaittiin, että etelässä niitä oli enemmän verrattuna sitten pohjoiseen. Eli siellä pohjoisessa on semmoisia lajeja, jotka on sitten sopeutuneet kylmiin ja kosteisiin olosuhteisiin, eli ne saattavat sitten hävitä. No mistä sitä mustikkaa sitten kannattaa poimia? Jos lähdetään liikkeelle sitten, mistä niitä löytyy, niin se on eteläisessä Suomessa on niitä aika pitkälti tuolla tuoreilla kankailla, missä riittävästi kosteutta, mutta mitä pohjoisemmaksi tullaan, niin paremmin niitä löytää myös kuivimmista metsistä. Kannattaa vältellä semmoisia hyvin pahteisia ja kuumia paikkoja, että sieltä todennäköisesti löytyy vaan sitten puolukkaa. Onko sulla vähän vinkkiä? Ja jos mietitään sitten niitä mustikamarjan endofyyttejä, niin ehkä semmoinen mahdollisimman luonnontilainen metsä tarjoaa sitten monipuolisimman mikrobiomiston. Ja voiko jopa uskaltaa sanoa, että parhaan makuiset mustikat löytyy sieltä luonnonmetsästä eikä sieltä hakkuualueelta? Jaa, no siitä voi varmaan kiistellä. Joo, ei auta kun käy keräämässä ja maistella sitten. Kyllä. Kyllä. Kiitoksia tutkijatohtori Kaisa Lehosmaa ja väitöskirjatutkija Petteri Kiilunen. Tämä oli mielenkiintoinen keskustelu mustikasta. Se on hieno marja. Minä olen Juho Karjalainen ja tämä on Asiantuntija vastaa.